sillä ratikalla ja metrolla pääsee meidän mummolaa. Ja onko mummo tänään kotona? No se nähdään pian. Saa nousta seisomaan, sillä nyt me lähdetään lipsilamsil jalkapatikalla mummolaan. Hei, oi niin, mutta mähän otan täältä. Kuulkaas, matkasoittimen mukaan. Mikäs soitin tää on? Viulu, kyllä oikea vasta. Täältä me saadaan viulu mukaan. Noin. Ja sitten lähdetään limpsiin lampsiin. Limpsin lampsin. Limpsin lampsiin. Ja. No limpsin lampsin jalkapatikalla, patikalla. Joo, ja kerätellen. Kerättelen, kerättelen kympin ratikalla, ratikalla. Joo, ja lipsitään. No limpsin lampsin jalkapatikalla, patikalla. Joo. Ja kerättelen, kerättelen kympin ratikalla, ratikalla, joo. Kellon soi. Soitan kelloa, painan nappia tällä pysäkillä pois. Liuku portaita metroon ja metrolla mummolaan. No soitan kelloa, painan nappia tällä pysäkillä pois. Liuku portaita metroon ja metrolla mummolaan. No kuinka monelle metrolla mummolaan laulu on tuttu? Noin monelle hyvä! Nyt saatte laulaa ja leikkiä mukana, ihan niin kuin haluatte. Matka jatkuu! Joo! Ja körötellään! Ja lipsitään! Ja körötellään! Kellonsoitto! Kellansoitto. Liukuportaat. Hei, lipsitään! No lipsin lapsin jalkapatikalla, patikalla, joo, ja kerretellä. Kerrettelen, kerrettelen kympin ratikalla, ratikalla, joo, ja lipsitään. No limpsin lampsin jalkapatikalla, patikalla, joo. Ja kerättelen, kerättelen kympin ratikalla, ratikalla, joo. Kello soittaa, soitan kelloa, painan nappia tällä pysäkillä pois. Liuku portaita metroon ja metrolla mummolaan. No soitan kelloa, painan nappia tällä pysäkillä pois. Liuku portaita metroon ja metrolla mummolaan. Hyvät taputukset kaikille matkustajille! No me päästiin mummolaan.